Eli yritäpä nyt niinku puristaa kämmenet yhteen päin. Noin. Niin, jos me tällä lailla puristetaan ja tästä tulee paino näin, niin huomaatko, että siellä ei liiku mikään muu kuin toi olkanivel tuolta. Ja jos täältä tulee puristasta tätä kättä vastaan, niin huomaat, että sä tunnet sen olkapäissä. Mm. Ja kuitenkin niinku rinta pitäisi tuntua tossakin jo. Eli nyt meidän pitää rakentaa sinne kulmat. Eli ranne on näin päin. Se ei ole näin, vaan tiiäksä niinku ihan vähän sen. Noin. Eli täällä on tukikulma. Eli jos toi menee näin, olkapää väärässä asennossa, puristas nytten, ja nyt kun puristas tuon mun kättä vastaan, niin huomaatko on taas olkanivel. Mutta sitten taas, jos se on näin, eli puristas noin, puristas nyt mun käsiä vastaan, se on taas olkapää. Eli se on tukikulma. Eli nää on näin. Mutta sitten se taas edellyttää se, että olkapäät on oikeassa asennossa. Terve. Huomenneksi mitä mä laitoin sun kortin virtaan? Kokeile tuosta sitä alhaalta. Eli vedä sä olkapäät taakse. Noin, hyvä, stop. Ja nyt sitten painat niitä kevyesti alaspäin, ihan niin kuin aktivoisit selkää, mutta huomaatko vaan, että noita kyynärpäitä ei tarvitse laskea. Noin, ja pyöräytä vielä. Ja alas, niskat rennoiksi, vie pääkin nyt taakse, hyvä. Ja nyt kun tuossa noin kulmat on kunnossa, niin puristas nyt kämmeniä yhteen. Hyvä. Niin homma, sä näit heti, että se tuli tuohon. Ja nyt kun mä vähän avaan tuosta, stop. Puristas mun käsiä vastaan, pyöräys olkapäätä taaksepäin. Hyvä, puristas nytteen. Niin nääksä Pekka, että toi on toi jännitys on tuossa rinnanpäällä. Niin eli huomaat, että sä tunnet sen jopa niinku tässä. Tuntuu. Joo, eli noin. Stop. Ja nytteen. Noin. Noin. Nyt se jo vähän tuntuu rinnassa, nyt sä olkapäät on vähän paremmin. Noin. Noin. Mutta huomaatko, että just niinku, noin. Eli kato, kun toi on ollut niin paljon kipeä ja tiedätkö siis sillä lailla, niin se voiman tuotto rinnasta on vaikeeta, huomaatko? Niin on. Se on tosi hupea, niin. Tuntuu, että se heiluu. Eli laitat kädet tähän noin ja nyt vaan teet kädet suoraksi. Hyvä. Nyt vedät lavat kiinni. Hyvä, just stop. Huomaatko, nyt asento on ihan oikein. Kyllä. Ja nyt kun me vielä viiään tohon, stop, hyvä. Ja nyt tuot sieltä kädet ylös. Noin, hyvä. Siitä. Ja kokea vaikkei nyt jännittää tässä. Noin. Otetaanpa uudestaan se asento, huomaatko? Olkapäät taakse, olkapäät alas. Noin. Tää on ihan oikeeta asento nytte. Ja nyt vaan noin. Siitä. Homma. Kyllä. Noin. Ei näin pienellä liikkeellä pitäis Martin toimia. Ja heti kun se asento pettää, niin pois. Okei. Okay. Tuntuuko vähän rinnassa? Tonttu. Hyvä. Myöskin vatsalihaksissa. Ja tää on tärkeä, että toi lonkkakulma on niinku noin. Eli ei näin, vaan noin. Kyllä. Eli jos me tehostetaan sitä, niin me jopa aina niin nojataan koneeseen päin. Ja jos me nojataan taaksepäin, niin se ottaa tänne niin ylemmäs ja ylemmäs ja ylemmäs. Kyllä. Ja sitten, että joskus voi vetää sinne, jos haetaan tätä aluetta. Mutta niin täällä on se lattiustorus. Ja nyt niin huomaat, niin eli täältä me lähdetään niin Martin tapauksessa nyt. Niin me lähdetään hakemaan täältä taas niin yli näin. Hyvä. Ja nyt sä painat olkapaita vähän alas, hyvä, niin huomaa, että tänne tulee kevyt supistus. Ja nyt leuka ylös ja veät vaan leuan kärkeen. Stop, hyvä. Eli ihan tohon noin. Kyynärpäät tulee kehon suuntaisesti, niin huomaa, kun ryhti parani heti. Ja nyt täältä vaan näin ja nyt ylös. Siitä. Noin, hyvä. Ja täältä vaan yrität niinku rentouttaa. Noin, hyvä. Noin. Eli olkapaita vähän taaemmas. Noin. Ja sitten. Noin. Ja ihan hitaasti vaan annan sen selän toimia täältä. Noin, hyvä. Noin. Noin. Eli ihan vähän sinne tulee jo jännitystä. Hyvä. Mutta näkö tästä kiertyy vähän tuonne eteenpäin. Joo. Hyvä. Ja sitten se, että noin, hyvä. Tuus Mari tänne. Tähän sä voisit kuvata nyt. Joo. Eli justiinsa. Jos me nojataan sinne taaksepäin, niin silloin yleensä kyynärpääkin tekee tämmösen liikkeen. Kyllä, se menee tuolla. Mutta niin selän tehtävä on tää, vatsa sisälle, rintakehä ylös. Huomaa, kun olkapää on ihan oikeassa asennossa, eli jännitä selkää. Noin, hyvä. Jännitä selkää. Noin, hyvä, noin. Ja nyt on siis kummatkin kädet ylös. Ja kyynärpäät tohon. Ja jännitä selkää. Noin. Jännitä selkää, hyvä. Tees itessä nyt. Jännitä selkää, hyvä. Kokeile vaikka selästä. Joo. Huomaa. Aika hyvin verrattuna. Huomaatko, että tulee sinne vastaliike tänne tukossa oleviin lapoihin? Tunnetko? Hyvä.
Noin. Noin. Pekka tuntee. Kyllä. No. Se pitää mun niinku ylikorostaa. Joo. Kyllä. Koko ajan vettä niinku. Niin. Vatsa, hyvä. Joo. No. Eli kun sä osaat ton tehdä noin, niin sit sä toteutat sen vastustavasti. Ensin vaikka kilon vastustavasti, sitten viittä, sitten kymmentä. Kokeileks mitä sen korkeaa?